niin yllätyin, kun sinä soitit ja pyysit käymään. Miten niin? No kun Kaarin sanoi, että sinä haluat kokonaan unohtaa minun olemassaoloni. No niinpä tietysti. Ei olisi pitänyt lähettää Kaarinni mukana niitä terveisiä. Kaarin kun on aina kynsi hampain pitämässä omiensa puolta. No hyvähän se on periaatteessa. Mutta en minä sinulle mitään pahaa tahtonut, en koko aikana. Niin, niin. Sinä halusit vain oikaista vääryyden. Niin minä ainakin uskoin. Tai ihminen uskoo, mihin haluaa uskoa. Kyllä minä sen ymmärrän. Nyt jälkikäteen, että miksi minä en sitä kirjoittamista lopettanut, vaikka sinä käskit. Sä halusit kirjoittaa sen kirjan. Minä halusin kirjoittaa kirjan, joka säväyttäisi. Kun sen ensimmäisen kirjan jälkeen oli niin kovin vaikeaa löytää uutta aihetta ja sitten tulit sinä. Kyllä minä myönnän, ettei se mitenkään epäitsekästä ollut. Kuka tässä niin epäitsekäs olisi? Olen minäkin sitä täällä miettinyt, kun on aikaa. Että tavallaan minä kirjoitutin sinulla sen kirjan. Kirjoitutit? Millä tavalla kirjoitutit? No en minäkään mikään typerys ole sentään. Kyllä minä ymmärsin, että et sinä nyt huviksesi tai pelkästään uteliaisuudestasi kyseli kaikkia yksityiskohtia. Ymmärsin ja annoin sen tapahtua. Kerroin uhallakin. Niin ei sinua paljon tarvinnut houkutella. Tavallaan sitten kirjasta oli apuakin. Sain asiani järjestykseen. En minä olisi tätä kuurupiiloa enää pitkään kestänyt. Minä ilmoitin itseni niille poliiseille. Silloin kun se toimittaja oli päässyt minun jäljilleni. Sinäkö niille soitit? Itse ilmiannoit itsesi. Minä ajattelin, että ei ne minua kuitenkaan löydä, vaikka lehdessä kuuluttaisivat. Päivää. Päivää. Minä kävin nyt sitten Tuulikin luona. Lopultakin. Tuulikki itse soitti ja pyysi käymään. Minä ajattelin, että minä antaisin sinulle tämän. Vähän niin kuin kiitokseksi. Ai niin. Kiitos, mutta mistä hyvästä? No siitä, kun sinä niin sinnikkäästi pidit Tuulikin puolta. Ja panit minutkin katsomaan totuutta silmiin. Tipitii! Oho, jopas nyt jotakin. Nyt on sitten vinkumiset vingutettu, vai miten? No yhtä hyvin minä voin nämä nyt jakaakin, kun kirja kerran on kirjoitettu. No minä nyt ajattelin tässä jo, että minun täytyy vanhoilla päivilläni vaihtaa naista, kun minun reippaasta majasteni on tullut tämmöinen itkuiita. Itkuiita? Älä höpsi. Anna mieluummin tämän kuoreen. Ai Maire ja Väinö, joo. No se Katajannokan vierailu onnistui sitten hyvin vai miten? Joo, kyllä. Olisi aika järkyttävää. Ajattelen nyt kalterit ja vartijat ja lukitut ovet. Mutta ihme kyllä Tuulikki tuntui olevan siellä ihan kotonaan. Mutta pääasia, että asiat tuli puhuttua selviksi. Puolin ja toisin. Ei se ollut minun syytäni, että poliisit tuli hakemaan Tuulikin. No, sitähän minä olen koko ajan yrittänyt sinulle toitottaa. Tuulikki oli itse soittanut niille. Ei kai. Se oli yllätys. No, annatko sinä hänelle tämän tekijänkin oikeuskirjan?
En minä nyt sitten kumminkaan. Kun se olisi pitänyt jättää ensin tarkastukseen ja muutenkin. Minä vein sen sitten Kaarinille. Kaarinille? Joka on ollut sinulle niin ärhäkkä koko ajan. No just siksi. Kaarinhan se sai minut ymmärtämään, että en minä tätä kirjaa Tuulikin takia kirjoittanut, vaan ihan omista itsekkäistä syistäni. Kai sitä halus nähdä, että onko sitä yleensä mikään kirjailija. Että kykeneekö sitä kirjoittamaan mistään muusta kuin omasta elämästään. No, mutta sinähän kykenit. No ei sitä vielä tiedä. Kuule, miten se nyt menikään se sinun avioerojuttus? Minusta et kyllä kirjoita riviäkään, se on ihan varma. Oi, niin höntittää vanhaa miestä. Itse höntität. Olisitko ihan tosissaan ottanut jonkun toisen naisen? No totta kai. Mimmoisen? No semmoisen fiksun blondin tietysti.